No, 1. elokuuta 2025. Kyllä tää kohtuullinen mustikkasato täältä tulee. Tästä nyt on vielä linnukki jo, mutta kyllä tässä tätä riittää. Kypsyy vähitellen. Tästä on aamupäivällä ja tästä on nyt vajaan viikon verran näitä poimittu sitä mukaan kun kypsyy. Ja pakko sanoa, että niille veti hyvää. Tää on tosta jälleen maistiksi. Tää oli toi North Blue. Että tässä on näitä useita eri laikkeita. Nämä on pienempiä nämä seuraavat, mikä ton nimike nyt sitten olikaan. Taas tuolla toisella puolella. Mutta mulla on käytettävissä erilaisten kohopenkkien tekemiseen. Oli sitten pensasmustikoita tai pionipenkkejä. Nyt meni heinäkuun loppuun viimeiset kukinnot pionista. Että 4. heinäkuuta tai vielä heinäkuun loppuun 3 viikkoa. Kukki noin, mutta tässä nautitaan seuraavaksi pensasmustikoista. Ollaan tilattavissa talonmiespalvelu@gmail.com ja nyt kerätään kippoon pensasmustikoita. Talonmiespalvelu@gmail.com, käteisellä edetään kohteissa. Se on moro.